Ilmeisesti ei kuitenkaan mitään pahempaa sattunut. Hyvä, ja voidaan jatkaa. Johanna Pelkonen siis mailassa edelleen. Hyvä Jorma! Ja tässä tapauksessa Koppari meni rajan toiselta puolelta ottamaan pallon kiinni, jolloin se putoo ulos. Näin se on sitten laillinen. Siitä Turulle 6. juoksu. Nyt lyömässä 6 Henna Lagerbom. Hennan viimeinen lyönti on laiton, näin toinen palo. Nyt lyömään 7 Heidi Teinilä, Hirvensalon KOS. Siinä kiinniottajan jalka on irti pesästä, eteni ja haavoittuu vaan. Ja etupesä täynnä. Nyt lyömään 8 Hanna Suominen, Visa Auto. Tämän pallon Koppari ottaa hanskaansa, näin etenijät haavoittuvat kolmostilanteessa lyömään 9 Maija Oivanen, Matka Niinimäki. Näin Maija lyö upeasti sinne kakkosjatkeelle ja juoksun tuo Johanna Pelkonen, Laaksosen konepaja. Kakkoselta tulee 3. palo ja näin vuoron vaihto. Ja näin upean sisävuoron jälkeen Turku johtaa 8-0 tätä toista jaksoa. 8-1 anteeksi. Onneksi minulla on täällä teräviä apulaisia, muuten tästä ei tulisi juurikaan mitään. Eikä 8-1 on tilanne. Ja Ruoveden lyönnit tulee aloittamaan numero 6, Emilia Laaksonen.
Kentälle meno lyönti on oiva. Nyt lyömään 7 Suvi Vehmaan perässä. Lyönti oli tarkka. Suuntautui sinne kakkoselle. Heidi Teinilä saa sieltä palon ja heittää nopeasti ykköselle. Näin toinen palo siitä ykköseltä. Tyhjälle kentälle pyrkimään 8 Sini Vehmaan perässä. Lotta nappaa tämän pallon hanskansa näin eteen ja haavoittuu nyt lyömään 9 Anni Inkinen. Vapaa taival ykköselle nyt lyömään 1 Aino-Maija Kiiski. Pallo otetaan kopiksi eteen ja haavoittuvat. Nyt lyömään 2 Maria Kangaspeska. Lotta liikkuu linjassa ja ottaa kaiken mikä vaan liikkuu. Näin eteen ja haavoittuu ja nyt lyömään 3 Essi Leppänen. Tämän pallon nappaa hanskansa Hanna Lagerbom. Nyt tyhjälle kentälle pyrkimään 11 Laura Sarvana. Ykköseltä siitä 3. palo ja vuoron vaihto. Äkkiä kylmää jalkaan. On nähnyt omin silmin senkin. Aitoa iloa vaikkei ympärillä muuttu pahaa. Ja toiset taas niin köyhiä ettei niillä muuttu rahaa. Aloitan itsestäni, korjaa mun mielen. Nosta mun katseen ja mun suu pieleen. Katse eteen ja suu pieleen ylöspäin. Se vastoin käytistä voimaa. Katse eteen ja suu pieleen ylöspäin. Turun lyönnit tulee aloittamaan numero 1 Tiia Ahonen. Ja hän on valvova
eli valvova on hänen kumiyrityksensä. Pia lyö itsensä sinne ykköselle, nyt lyömään 2 Niina Suomi. Niinu pudottaa siihen upeasti ykkösrajaan, etupesä täynnä, nyt lyömään 3 Saana Raikko. Upeasti Saana hoitaa jälleen takapesät täyteen. Hieno! Saana haavoittuu ykköselle, takapesät täynnä lyömään 4 Lotta Inkinen, 3 juoksua tässä jaksossa jo lyönyt. Jälleen Lotta lyö upeasti ja tällä kertaa 3 pesän päältä. Hieno lyönti. Sen jolkottelee kotipesään Pia Ahonen ja hänellä valvova silmä oli tänään sitten mukana. Näin Lotta upeasti löi siinä Fysioluoman voimin lisäjuoksu. Nyt lyömään 11 Salla Sumen. Niinu kiitää sinne 3. upeasti. Tässä lyötiin kärkeä, eli lelun merkit olivat edelleen hienosti kohdillaan. Ja sitten vielä se viimeinen lyönti siihen linjaan ja niukasti ykköseltä ensimmäinen palo. Ja nyt lyömään numero 5 Johanna Pelkonen. Jope kiitää sinne ykköselle, syntyvää ajolähtöä tulee purkamaan 10 Minna Tuomarila. Upeasti Minna lyö siinä kylmäpäisesti linjaan. Näin Turulle lisää juoksu. Nyt syntyvää ajolähtöä tulee purkamaan 6 Henna Lagerbom. Nyt Lotta Inkisestä kotipesään palo, etupesä täynnä. Hyvä Henna!
Henna jatkaa tilanteen upeasti ajon lähdöksi. Nyt sitä tulee purkamaan numero 7 Heidi Teinilä, Hirvensalon Golf. Sen verran siinä Jope mietti kolmosella, että kotipesään ei aivan ehtinyt ennen palloa. Näin kolmas. Pallo ja vuoron vaihto. Ja näin Ruoveden viimeinen sisävuoro alkaa sitten aivan kohta ja olemme tilanteessa 10-1. Ruoveden lyönti tulee aloittamaan numero 4. 4 ja hän on Veera Keskinen. Tämän pallon hanskaansa ottaa Lotta Inkinen, nyt lyömään 5 Karoliina Ahonen. Ja jälleen Heidi Teinilän käsi käy siitä pallo ykköseltä. Nyt lyömään 6 Emilia Laaksonen. Matti. Pallo ei kuitenkaan karkaa kauas. Nyt ykköstilanteessa lyömään 7 Suvi Vehmaanperä. Eteni ja haavoittuu kakkoselle. Ykköstilanteessa lyömään numero 8 Suvi Vehmaanperä. Minnu nappaa tämän pallon ja toimittaa kakkoselle, näin toinen palo.
Ykköstilanteessa lyömään numero 9 Anni Inkinen. Hienosti pallo putoaa sinne kolmosjatkeelle. Etupesä täynnä. Nyt lyömään 1 Aino-Maija Kiiski. Pallo pudotetaan taktisesti ajolähdöksi. Nyt sitä tulee purkamaan 10 Pauliina Moksunen. Yhden juoksun tässä jo lyönyt. Näin kotipesään tiukasti 3. palo. Näin ottelu on päättynyt. Se on voittunut Turun voittoon 2-0. Ja ottelussa on myös ollut palkintoraati, eli molemmista joukkueista tullaan palkitsemaan 1 ja 2. Ja sitten vierasjoukkueen 2. palkinto menee tänään Emilia Laaksoselle. Ja Turun 2. menee tänään upeasti mailen varressa ja linjassa liikkunut Lotta Inkinen. Ja kerrottakoon, että tänään palkintoja jakaa siis tyttöjen voimavalmentaja Tapani Rinne ja pesistukija Pekka Mört. Ja näin sitten ykköspalkinnot, eli vierasjoukkueen ykköspalkinto tänään numero 7 Suvi Vehmaanperä. Ja kotijoukkueen 1 tänään numero 9 Maija Oivanen. Kiitos kaikille ottelun toimitsijoille ja tuomareille ja tietysti itse joukkueelle ja toivotetaan Ruovedelle hyvää kotimatkaa. Kiitos katsojille ja toivotamme teidät seuraavaan kotiotteluun jälleen kanssamme. Ja sehän on miesten Suomen sarjaa nyt tulevana keskiviikkona, eli tänne Turkuun saapuu punamustat. Ja kello 18 ottelu siis keskiviikkona alkaa. Ja naisten Suomen sarjaa seuraavaksi vasta torstaina 4.6. Eli silloin tänne Turkuun saapuu Loimaan palloilijat. Mutta keskiviikkona tulkaapa kaikki katsomaan Karjujen otteita. Punamustat Helsingistä on yksi lohkon kärkijoukkueista, eli odotettavissa on varmasti jännittävä peli. Kiitos kaikille.